Moi! Mä halusin tehdä tästä aiheesta videon, koska mä oon puhunut tästä viime aikoina mun sähköposteissa ja mä oon saanut paljon vastauksia opiskelijoilta, joita nämä mun vinkit on auttanut pysymään motivoituneena Suomen opinnoissa. Jos sä haluat saada mun viikoittaisen uutiskirjeen täynnä vinkkejä Suomen opiskeluun sekä tarinoita mun omasta kielten oppimisesta, niin sä voit liittyä tämän videon alla olevasta linkistä. Miten pitää motivaatiota yllä? Tämä voisi olla tosi lyhyt video, jos mä vastaisin vaan suoraan tähän kysymykseen. Sä et voi pitää motivaatiota jatkuvasti yllä. Se lopahtaa jossain vaiheessa. Ne opiskelijat, jotka alkaa puhua suomea vuoden tai 2 vuoden opintojen jälkeen, sä oot ehkä nähnyt esimerkkejä näistä mun nettisivuilla, ne on niitä, jotka opiskelee silloinkin, kun niillä ei ole motivaatiota. Tämä on se temppu. Ne ei ole mitään kielineroja, vaan ihan tavallisia ihmisiä. Mutta Lotta, miten? Okei. Koska se syy, että sä et opiskele, on 99% psykologinen, useimmissa tapauksissa, ratkaisu liittyy myös sun ajattelutapaan. Ajattelutapa tarkoittaa sitä, miten sä ajattelet asioita tai asioista. Ja ajattelutavan muuttaminen Suomen opiskeluun liittyen tekee valtavan eron. Tässä videossa on siis 5 vinkkiä, miten sä voit muuttaa sun ajattelutapaa tai suhtautumista Suomen opiskeluun, jotta sä voit jatkaa opintoja myös silloin, kun sun motivaatio on nollassa. Numero 1. Varaudu siihen, että susta ei tunnu siltä. Usein me ajatellaan, että mä opiskelen sit, kun musta tuntuu siltä, koska silloin se on mukavampaa ja tehokkaampaa. Mutta jos sä aina odotat sitä tunnetta, sä tuut odottamaan ikuisuuden. Se, että susta ei tunnu siltä, ei tarkoita sitä, että sun ei pitäisi opiskella. Ja jos sä varaudut siihen, että susta ei tunnu siltä, sua ei huvita, se saa sun aivot sanomaan, nyt on mun opiskeluaika, mua ei huvita. Se tarkoittaa, että mä opiskelen. Numero 2. Älä lopeta, kun sä oot pohjalla. Pohjalla mä en tarkoita sitä, kun kaikki menee pieleen, vaan sitä, kun sun motivaatio on loppu, mutta sulla ei ole vielä tuloksia. Useimmat opiskelijat lopettaa tässä vaiheessa, mutta kuten mä jo sanoin, ne, jotka saa aikaan tuloksia, on ne, jotka jatkaa silloin, kun ne on pohjalla. Tämä on ainoa keino päästä sieltä ylös. Numero 3. Älä kuuntele sun tekosyitä. Meillä kaikilla on omat tekosyymme, eli ne syyt, joita me käytetään, kun me ei haluta tehdä jotain. Mulla ei ole aikaa, mä ansaitsen levätä, mä oon niin väsynyt. Tää on ehdottomasti mun suosikkitekosyy. Ymmärtämällä, mitkä on sun suosikkitekosyt, sä voit oppia käskemään sun aivoja olemaan hiljaa ja vaan opiskella niin kuin sä olit suunnitellut. Numero 4. Unohda kaikki tai ei mitään ajattelu. Usein me tavallaan odotetaan täydellisiä olosuhteita ja jos meidän kriteerit ei täyty, niin me skipataan koko opiskelu. Voi, mutta mulla on nyt vain 20 minuuttia aikaa opiskella, eikä puolta tuntia niin kuin normaalisti, joten ei kannata opiskella ollenkaan. Väärin! Jo 5 minuutin opintohetki on parempi kuin mitään, koska se altistaa sun aivot Suomelle ja pitää sut sun opiskelurutiinissa. Toinen tapa, jolla kaikki tai ei mitään ajattelutapa voi ilmetä, on mä jätin väliin 1 päivän, joten mä aloitan uudestaan maanantaina. Taas väärin. Me ei odoteta maanantaita. Maanantaissa ei ole mitään ihmeellistä. Jatka vaan normaalisti seuraavana päivänä. Numero 5. Ajattele, mitä sä menetät, kun sä et opiskele. Usein me jätetään väliin meidän opintohetkiä, koska opiskelun haitat tuntuu pahemmilta kuin opiskelematta jättämisen haitat. Eli se epämukavuus, jota sä tunnet, kun sä opiskelet väsyneenä tai sä kamppailet jonkun videon kanssa, tuntuu voimakkaammalta kuin se epämukavuus, että sä et opiskele etkä etene sun suomen kielen taidoissa. Joten tässä sun kannattaa oikein miettiä sitä tuskaa, että sä et osaa puhua suomea. Kaikkea, missä sä jäät paitsi sen takia. Parempi työpaikka, läheisempi suhde appivanhempien kanssa, hauskat illalliset kavereitten kanssa. Oikein tunne tää tuska ja fear of missing out. Tässä on nopeasti 20 minuuttia Suomen opiskelua tuntumaan sun vaivan ja ajan arvoiselta.
Tää on jo pitkä video, joten jos tämä aihe kiinnostaa, niin kerro mulle kommenteissa ja mä voin tehdä toisen videon siitä, miten ottaa nämä konkreettisesti käyttöön sun oikeassa elämässä. Nähdään ensi videossa. Moikka!